nyt sitten mutta loppu Jousista vara. Viime vuonna ainakin 100. Ensi vuonna joku rakentaa pyramidin. Tulee semmonen cheerleaderin porukka. Missä oikeesti luutaan? Kysy, että kuinka monta terminaalia Satana Veikko on 100. Asun Tampereella. Se oli tänä vuonna tällainen, kun sitä oli sitten erikseen kielletty, niin jokuhan hippasi sitten se porsaanreijan tässä hommassa, että päälläkin saa olla, mutta ensi vuonna tarvitaan tehdä niin, että ei pistetä enää tätä, että saa päälläkin olla. Mutta tavallaan tai toisella sisään. Tänä vuonna mentiin vielä näillä systeemeillä ja nyt sitten loppuu kyllä. Kepassa loppuu sormet ja varpaat kesken enää pystyy laskussa mukana. Siellä on paljon, että on talolainen. Ei ollut lähemmekään. Ne on saanut 2 erilaista tulosta. Mitä enemmän kuin vähemmän. Tää meni uusinta laskentaa. 20. Joo. Kaikki oli vittu konepelillä ja vittu. Joo, rekisteri ottaa enää maltavaa ja haastaa. Siellä lukee, että laiva. Mä saan niinku 100. Odotetaan pieni. Mikä se oli se toisen vai kolmannen laskennan tulos? Otetaanko se keskiarvo 3 laskennasta? No mun mielestä se on vielä vaikeampaa se keskiarvon laskeminen. Sitten tarvitaan jo ihan oikeesti sellaista kalkulaattoria. Äkkiseltään 40 henkeä. No niin, sillä lailla. Joo, ja sitten tosiaan ukot tietää tasatarkkaan järjestyksen, eli niin sovittiin, että täältä katsottuna niin vasemmasta reunasta aloitetaan ja siitä sitten järjestyksessä ja tietysti saa vetää niin monta vetoa kuin haluaa, niin paljon kuin fillareita piisaa, kartaa niin kestää, laatikko ei anna periksi, eikä se kuskikaan tietysti sitten huku minkään siinä matkalla.